kristallinkirkkaan selvää, että hulluksihan tässä kaikki tullaan ennen pitkää. Mä oon Eliisa ja mä tutkin täällä, miten tulla hitaammin hulluksi. Tänään mä nauran haudan partaalla, koska enhän mä muuta voi. Mun äiti saattoi kuolla keväällä 2004. Tai faktojen valossa voi kai väittää varmuudella, että mutsin kroppa sanoi liittymäsopimuksen irti ja viikattiin penaaliin silloin. Se, kuoliko mun äiti, onkin sitten toinen kysymys, johon mä suhtaudun skeptisesti. No niin kuin vaikka lehmä uuteen porttiin. Kun lähtö alkoi olla lähellä, me elettiin kalenterin mukaan helatorstain aikaa. Äiti oli hengen naisia ja kun me kolme sisarusta valvottiin äidin heikkenevää kuntoa sairaalasängyn ympärillä, me todettiin äitille, että eikö olisi kuule komiaa kuolla Kristuksen taivaaseen astumisen päivänä. Luvalla sanoen teki vähän tiukkaa kattoa äitin turvonnutta kehoa. Kun ei se kivuista ja ilmeisestä terminaalivaiheesta huolimatta suostunut kuolemaan, vaan piti äitiä otteessaan. Sen sydän nakutti sitkeästi ja hengitys korisi kuin mokkamaster. Meidän sisarusparvella on aivan sysimusta huumorintaju, jolla oli aivan ratkaiseva merkitys lähestyvään luopumiseen sopeutumisessa. Sä, joka oot valvonut kuolevan ihmisen vierellä, sä saatat tietää, mistä mä puhun. Kun mä sanon, että ensin pelkää, että se toinen kuolee, ja sitten pelkää, ettei se kuolekaan. Kun näkee läheisen ihmisen kärsivän tuskista, kuolemasta tulee ystävä, jonka toivoo jo tulevan hoitamaan hommansa. Sä oot ehkä kuullut, että kuolemaa on verrattu lautturiin Tuonelan virrassa. Me alettiin vitsailla, että kuoleman viivästyminen johtuu siitä, että se seiväs, jolla kuoleman avainasiakas päällikkö ohjaa lauttaa Styx-virrassa, on mennyt poikki ja lautturi on seipään tynkä käsissä väpättäen hätää kärsimässä. Voi helvetti. Nyt kyllä räpsähtää tulosvaroitus. Asiakaspalvelun ohimosuoni Raisa saa taas varmaan aivan perkeleenmoisen hepulin, kun mä toimitan vainajan myöhässä taas, katkenneen sauvan kanssa. Ja millä mä selitän, että toimituspäivä heittää toistuvasti, kun nämä huoltovarmuuskeskuksen tulitikkumalliset kepakot on budjettileikkausten takia aivan luokatonta kuraa. Aivan sama millaisilla orientaatioretriiteillä keskijohto rentoutuu katatonisessa kännissä verovapaasti, samalla kun mä joudun vastahakosten asiakkaiden kanssa käsirysyyn päivittäin, ilman vaarallisen työn lisää. Kikypäivä, my ass. Oispa kaljaa, saatana. No ei se äiti kuollut helatorstaina, mutta kuoli komeasti. Ja upeat hautajaiset se oli kans suunnitellut itselleen. Kyllä siunaustilaisuuden järjestäminen helpottuu rajusti, kun juhlakalu on tehnyt yksityiskohtaisen partituurin perikunnalle. Äiti oli valinnut aivan hysteerisen upean biisin siunaustilaisuuden päätteeksi. Lefebvre Velyn Sortie. Mä istuin etupenkissä hartiat nytkyen. Näytti varmaan saattavään silmään, että surun murtamana tytär siinä itkee liikutuksesta. Mutta pastori huomasi hämmästyksekseen, että mähän siis nauroin täyttä kurkkua. Mä merkkaan tämän biisin jakson tietoihin, jotta sä voit itse käydä tsekkaamassa, jos sua kiinnostaa, kuulla, minkä sortin tivolirenkutuksen äitevaina oli poiminut maahanpaniaisiin ruuilla prääsättäväksi. Se, että mä sain olla läsnä terminaalivaiheessa ja sitten vielä läheisen kuoleman hetkellä, teki kuolemasta vähemmän pelottavan asian. Voi ehkä kuulostaa rienaavalta, mutta osa musta heräsi enemmän eloon, kun äiti kuoli. Mä tajusin, että elämä on liian lyhyt sellaisten asioiden tekemiseen, joista en tykkää. No, niinpä sittemmin mä oon jatkuvasti tinkimättömämmin ja sitkeämmin ponnistellut suorittavasta ulkoa ohjautumisesta kohti itsenäisyyttä ja innostusta. Mä palaan vielä siihen alussa esittämäni arvion siitä, että täyttä varmuutta äitin kuolemasta ei oo. Kato, kun mä rakastan lukemista ja eksistentiaalisten kysymysten pohtimista ja tuonpuoleisen tutkimista. Mä laukkaan kirjastoon heti kortti ojossa, kun joku vinkkaa kiinnostavasta kirjasta. Tässä mun kolme lukusuosikkia kuoleman jälkeistä elämää koskien. 1. Eben Alexander, Totuus taivaasta. 2. Anita Murjani, Kuolema antoi minulle elämän. Ja 3. Neil Donald Walsh, Keskusteluja Jumalan kanssa, kirjasarja.
Kun mä olin lukenut nämä kirjat, mä en ollut enää niin varma siitä, että elämä päättyy kehon kuolemaan. Mä en ole tietenkään varma, että se jatkuu kehon sammuttua, mutta mä lohduttaudun toiveella, että sielu, jos semmoinen on, saattaa vaan palata sinne, mistä tulikin, eli kotiinsa. Vastuunvapauslausekkeena mä sanon nyt. Mä en mitätöi kenenkään menetystä, kuolemaa tai tragediaa. Mun sydän on täysin rakastavasti surevan puolella. Melko varmasti mullakin muuttuu naurukatkonaiseksi, kun mun oma päätylauta lähenee. Mä tietysti ymmärrän ja tunnustan kehon kuolema ja kammoan väistämätöntä läheisteni menettämistä ja hyvästelemistä, mutta mä oon aivopessy itteni pohtimaan sitä vaihtoehtoa, että kuolema, sellaisena kuin mä en sitä ymmärrä, saattaa pelottavan tragedian sisään olla kiinnostavinta ja lohdullisinta, mitä mulle elämäni aikana tapahtuu. Mutta hitosta, kun mä mitään tiedän. Universumin hengen ikuisuusperspektiivistä katsominen on kuitenkin ainut tapa, jolla mä saan lohtua haudan vakavassa, surun ja kuoleman laaksossa. Kun mikään muu ei auta, nauru auttaa. Yksi viimeisiä asioita, joita äiti sanoi mulle kuolinvuoteellaan, kun mä porasin kuin pikkulapsi, oli: Eliisa, älä vaivu synkkyyteen. Se oli muuten aika hyvin sanottu. Jos sua kiinnostaa, miten muulla tavalla mä sekoilen kuin irvailen taudikkina kuoleman kustannuksella, sä löydät linkit kaikkiin mun somekanaviin jakson kuvauksesta. Tää olis kuule tässä tällä kertaa. Mä lähden tästä ateljeelle tuijottamaan kuivuvaa maalia, koska vaikka taide on tarkoitettu sieluille, se kuuluu myös seinille. Jollain systeemillä munkin pitää laskut maksaa, joten mä myyn ihmisille tätä kuivaa maalia niiden olohuoneisiin. Heippa!